Hei vaan kaikille, mä oon täällä lönnöttänyt etunimissä istunut kaikki koko päivien ajan ja nyt viimein ehkä avaan sitten sanan arkkuun myös itse. Mä ajattelin viime päivillä ne, ketkä oli niin puhuttu se, että mikä tämä tasa-arvokeskus Minna on ja sitä on sivuttu nyt täällä tällä päivillä myös, mutta ihan vielä muistutuksena niille, jotka eivät tiedä ja tunne. Tasa-arvokeskus Minna on aikanaan 2004 perustettu tämmöisenä portaaliprojektina Helsingin yliopistoyhteyteen. Siinä on toiminut pienillä resursseilla ja tosiaan projektityyppisenä toimintana STA-rahoituksella. Ja vuonna 2009 eduskunnan päätöksellä, ottaakseni lisämäärärahalla, niin tämmöinen pysyvä valtakunnallinen tietopalvelu perustettiin Tampereelle yhteiskuntatieteellisen tietopalvelun yhteyteen. Silloin minä en ollut vielä Remmissä mukana. Me vuodesta 2013 niin ollaan toimittu täällä THL:ssä. Ja mä oon itse 2014 tullut ensi erikoissuunnittelijaksi kehittämispäällikkönä. Tämässä käytännössä tätä koko pakettia. Mutta meillä on nyt onneksemme myös kaksi muuta työntekijää, jotka on tässä eturivissä. Mia Teräsaho, joka vastaa meillä nyt erillisestä projektista kehittämispäällikkönä, ja Sonja Soronen erikoissuunnittelijana. Viime päivillä sanoin, että meillä on kaksi henkilötyövuotta, mutta ensi vuoden loppuun asti meillä on siis kolme. Ja se, mitä tasa-arvokeskus Minna, mitä varten se on aikanaan perustettu ja mitä varten me ollaan nyt olemassa, niin yksi on tietysti se, että me välitetään tasa-arvotietoa, tietoa sukupuolen tasa-arvosta, sukupuolen tutkimuksesta sekä päätöksentekoon että tasa-arvotyön tueksi. Ja silloin me ajatellaan niin kuin sekä tasa-arvopolitiikasta ja sen toimenpiteistä viestimistä, sukupuolen tutkimuksesta viestimistä ja sitten myös kehittämistyön ja projektien tuloksista ja työkaluista viestimistä. Ja se, miksi nämä päivätkin on olemassa, niin on myös niin tarkoitettu, että nämä kentät, tämä tutkimuspolitiikka ja kehittämistyö, se olisi joku paikka, jossa ne aina vuosittain kohtaisi. Ja se on meidän toiminnan myös ohjeenvuoro, että me yritetään niitä sekä tasapainoisesti meidän viestinnässä kehittää, että myös tätä kentän sisäistä dialogia ja yhteistyötä edistää. Ja me tehdään sitä tarkoitusta varten paljon yhteistyötä kansallisten ja kansainvälisten toimijoiden kanssa. Meillä on oma asiantuntijaverkosto ja sitten me ollaan näitä tasa-arvopäiviä tehty vielä vähän laajemmalla ja eri kokoonpanolla avoimella suunnitteluryhmällä. Kansainvälisesti yhteistyökumppaneet, kun ne pohjoismaiset tietokeskukset kaikissa muissa pohjoismaissakin on vastaavan tyyppinen, ehkä vähän isommilla resursseilla vielä toimiva tietopalvelu. Ja sitten tietysti EU:n tasa-arvoinstituutti EIGE, jonka jäseninä sitten tämän asiantuntijaryhmän jäseninä ollaan. Ja yksi meidän työn konkreettinen, keskeinen osatekijä on se, että me ollaan siis tietopalvelu, eli me ei saa olla yhteydessä. Ei tarvitse osata käyttää meidän verkkosivuja ja löytää sieltä kaikkia mahdollisia työkaluja, vaan jos tulee joku kysymys, niin ei muuta kuin soittaa tai sähköpostia. Me voidaan kaivaa se tieto esiin. Ja meidän pääviestintäkanava on nämä sukupuolten tasa-arvon sivut THL:n verkkopalvelussa. Ja sieltä löytyy tietoa sekä teemoittain koulutuksesta, työstä, päätöksenteosta, hyvinvoinnista ja sen riskeistä. Siellä on paljon ajankohtaista tietoa vireillä olevista uudistuksista, niiden valmisteluvaiheista, hallituksen esityksistä. Pyritään seuraamaan mahdollisimman tarkkaan niitä keskeisiä tasa-arvon kannalta kiinnostavia teemoja, mitä hallituspolitiikassa tapahtuu. Sieltä löytyy tasa-arvoon liittyvää lainsäädäntöä koostettuna. Sieltä löytyy sitten tutkimuspuolelta, niin löytyy väitöskirjan tietokantaa, niin löytyy kaikki 2000-luvulla julkaistut sukupuolen tasa-arvoon tai sukupuolen tutkimukseen liittyvät väitöskirjat. Uudesta tasa-arvo-ohjelmasta tietoa ja vanhan tasa-arvo-ohjelman seurantatietoa. Mitä kaikkea muuta tuossa luetetaan vielä näitä päivittäisiä palveluita, joita on tuo mediaseuranta, joka tuotetaan joka arkipäivä. Eli jos haluaa pysyä kartalla siitä, mitä mediassa keskustellaan tasa-arvosta, niin se
se on heti etusivulla sitten tuossa oikeassa vastassa. Ja tasa-arvotapahtumat, samoin kuin tasa-arvotyöpaikat kertyvät tähän tapahtumavirtaan. Meiltä löytyy töitä sosiaalisesta mediasta, Twitteristä ja Facebookista. Sen lisäksi se, mitä ollaan nyt tähän mennessä tehty ja mitä ollaan kehittämässä, niin noi verkkosivut on yksi sellainen iso ponnistus, jota ollaan THL:n aikana tehty ja ne saatiin valmiiksi silloin 2015 alkupuolella. Huijaanko nytten? En varmaan tapaa sitä. Muista enää kuinka kauan nämä sivut on ollut pystyssä. Ja sen lisäksi meillä on nämä omat, niin kuin mä sanoin, sosiaalisen median kanavat. Meillä on se vanha ST-lista, joka on sukupuolten tasa-arvon ja sukupuolten tiedotuslista, jolla on noin 800 tilaajaa, eli sitä kautta myös, niin kuin, että sitä voi niin kuka tahansa lähettää sen listan kautta viestejä tälle joukolle 800 seuraajalle. Meillä on nyt nämä tasa-arvopäivät toista kertaa, se on meidän toimintaa. Viime päivillä puhuttiin siitä, että meillä on sellainen innovatiivinen kehittämisympäristö, joka mahdollistaa tasa-arvotoimijoiden niin kuin myös oma-aloitteista yhteiskehittämistyötä. Eli se on sellainen alusta, joka on vain niin kuin käyttäjiä vailla ja me voidaan sitä fasilitoida ja sitä niin kuin sen käytössä opastaa. Mutta jos on joku projekti tai teema, josta haluatte käydä keskustelua tai tehdä kehittämistyötä vaikka Oulu-Helsinki välillä tai mitä vaan, niin Nokia voi käyttää sen tyyppiseen työhön ja me siitä kerrotaan mielellämme lisää. Ja se, mitä nyt on uutena, niin on oikeastaan kerätty tähän kalvoille sinne. Nyt on mainospalo vielä näistä tasa-arvopäivistä ja sen teemoista, mutta sen lisäksi me ollaan tämän vuoden aikana puhasteltu monen muunkin asian. Tiimo oli tässä nyt vasta pieni kattaus siitä, että mitä me oikeasti tehdään, mutta yksi meidän keskeinen hanke on ollut tämä tietokoosteiden laatiminen hallituksen kärkihankkeiden toimeenpanon tueksi. Ja niitä on nyt tehty neljästä eri teemasta osana STM-rahoittamaa ja VOM Oy:n koordinoimaa hanketta, jolla tuetaan ministeriöiden valtavirtaistumistyötä. Ja niistä pyritään siis nostamaan esiin jo olemassa olevaa tietoa, jolla voi olla merkitystä tai joka voi olla hyödyksi erilaisten hallituksen kärkihankkeiden, joita ollaan valittu tähän tarkastelukohteeksi, niin niiden toimeenpanon kannalta. Ja siellä on esimerkiksi sote-asioita käsitellään siitä julkisten rakenteiden en muista enää sitä otsikkoa kokonaisuutena, mutta meillä on siitä jo ministeriöiden kanssakin teemaseminaari ensi viikolla ja sitä työstetään eteenpäin yhdessä ministeriöiden kanssa. Eli nämä on semmoisia dokumentteja, joita tehdään tosiaan yhteistyössä ministeriöiden valmistelijoiden kanssa ja ne julkaistaan sitten, kun ollaan siinä vaiheessa, että niitä on yhdessä työstetty eteenpäin käsitelty. Mutta konkreettista tietoa, työkaluja, oppia jo olemassa olevasta, niin sinne virkamiesvalmisteluun. Eilen saatte kaikki tuon tasa-arvoasioiden verkostokirjeen, joka tulee sitten 40 vuodessa jatkossa vielä joulukuussa tänä vuonna yksi, johon pyritään kokoamaan keskeistä sukupuolten tasa-arvon kentällä tapahtuvaa tietoa. Ja siinä on ajateltu, että se olisi semmoinen mahdollisimman helppolukuinen myös niille, joilla on aikaa vain vähän käyttää näihin tasa-arvoasioihin. Eli kootaan yhtä näistä keskeisintä tietoa. Me tehdään myös tasa-arvo-sanaston päivitystä, eli meidän sivuilta löytyy jo nyt sanasto, suomenkielinen sanasto, jossa nostetaan esiin näitä vaikeita suvaus- ja valtavirtaistaminen termejä, mitä niillä oikeasti tarkoitetaan, segregaatiot ja muut, mitä täällä vilkkuu, niin sieltä voi käydä tarkistamassa nyt, mutta me kehitetään sitä eteenpäin myös sen eilisen moninaisuus- yhdenvertaisuuskeskustelun näkökulmasta. Ja tehdään samalla hyvä ruotsinkielinen sanasto siihen rinnalle palvelemaan myös kääntäjiä ja sitten taas ruotsinkielistä tasa-arvotyötä tekevää porukkaa. Ja tähän projektiin pääsee kaikki osallistumaan. Se on tulossa sinne Innokylään vapaasti kommentoitavaksi mahdollisuun alussa. Me tiedotetaan siitäkin sitten tarkemmin. Ja yksi osa on tietysti kuntavaalit, jotka lähestyy, niin ollaan pyritty keräämään työkaluja sitä tietoa, mitä on jo kuntien tasa-arvotyön
tueksi, löytyy linkki meidän etusivulta. Ja tullaan seuraamaan kuntavaalien ehdokasasettelua, vaalitavoitteita sekä puolueiden että tasa-arvotoimijoiden. Ja nythän sieltä meidän sivuilta jo löytyy esimerkiksi puolueiden periaateohjelmien ja tavoiteohjelmien kootut tasa-arvotavoitteet, eli ollaan käyty ne läpi ja tehtiin jo ennen viime eduskuntavaaleja. Eli jos haluaa tarkistaa, että mitä mitäkin puolue ajaa tasa-arvon saralla, niin voi käydä se meidän sivuilta tarkistamassa. Ja tuolla mainitaan vielä tuollainen tasa-arvon hanke, joka juuri käynnistyy, ja tosiaan Mia Terasaho rupeaa hoitamaan. Ja siinä kehitetään muun muassa tasa-arvon barometria, joka on tehty vuodesta 1998 lähtien. Tarkastellaan sitä vähän siitä näkökulmasta, että miten se palvelee tätä. Tai minkälainen mittari on tasa-arvon barometria, onko siinä kehittämisen tarpeita. Ja sitten tietysti jossain vaiheessa tuotetaan uusi tasa-arvon barometri. Ja myös tasa-arvopolitiikan seurantaindikaattorit ja niiden eteenpäin vieminen kuuluu tähän osa-hankkeeseen. Kerrotaan tästäkin sitten tarkemmin, kun päästään liikkeelle. Tämä oli ehkä tämmöinen lyhyt mainospala. Vielä loppuun kuva siitä, että mitä siitä meidän verkostokirjasta löytyy. Eli jokaisessa verkostokirjassa tulee olemaan nämä 4 osa-aluetta. Jälleen kerran tämä politiikka, käytännön kehittämistyö ja tutkimustieto koottu omien otsikoiden alle ja sitten vielä mainospaloja tulevista tapahtumista. Ja se, mitä tässä nyt tässä osiossa sitten jatkossa keskustellaan, tämä strategiatyö ja tasa-arvokentän yhteistyön kehittäminen, niin siinä meillä on, niin kuin varmaan tästä pohjustuksesta jo kuulitte, niin erityinen intressi olla mukana niin kuin tämän kentän sisäisten tiedon ja kokemusten vaihtoa ja tasa-arvotyön kehittämistä niin tukemassa ja kaikki ideat, joita jotta teille tulee siihen liittyen, niin mielellään olkaa yhteydessä meihin. Kiitos paljon. Tämä on nykyään erikseen merkille pantavaa.